Thank you for flying with us. We wish you a pleasant journey. Now do the announcement in Finnish. In Finnish? Yeah, you're fluent, right? Yeah, yes, I'm fluent, yes. Kyllä. Tervetuloa kaikki suuta kuivaa. Punainen 1, 2, mumo, äiti, kyykyviini. Torstai, perjantai, lauantai. Hyvä sauna on aina suomalainen. Minulla on aina nälkä. Joo! 7 hevosta seisoo hiljaa. Anteeksi, tulpa kiinni. Lopeta jo. Osaan sekä tanssia että laulaa. Vituttaa. Tämä makkara on kuuma. No niin, banaani, mandariini. Hyvä syntymäpäivä. Kiitos. Wow, thank you. That was great. Yeah, no problem.